Hyvät valtionlainat, 0 tuotto. Hyvät yrityslainat, prosentti. Entiset, sanottiin roskalainat, nykyisin puhutaan korkeamman tuoton tai heikomman luottoluokituksen lainoista 2,5%. Siinä on niin kuin korkotuottojen maksimi. Niin ei sijoittajille jää oikeastaan sama mantra kuin muuta vaihtoehtoa kuin osakkeet, jos haluaa vähänkään korkeampaa tuottoa. Ja se, että sitten sanotaan, että no onko kaikki rahat osakkeet, ei eläkesijoittajilla, ei yksityissijoittajilla ole kaikkia rahoja osakkeissa. Aika moni toivoo sitä korjausliikettä.